Mä oon siis videota tehnyt aina niinku läisään niinku näinpä, että puhelimelle pystyis. Mutta mä keksin toista. Näin. Se on paremmin näköinen. Tällä hetkellä tällainen, kun teen George-video, niin ei näytä hyvältä. Se vaihtuu se kuvan laatu tällä, kun mä laitan. Niin suoraan kun mä oon tehnyt, niin tilatkaa mun kanava. Niin, ja laittakaa tähän videoon, jos te haluatte trampo-videot, meikä menee hyppiä trampolla ja teen siitä videota. Eli sitten mä voin tehdä myös mopo-videot, meikä keuli ja niin, ja meillä on tommonen pikkuinen hyppyrikin ulkona, niin mä voin siitä keulia ja hypätä sitä. Niin. Yritetään tälläkin videolla saada 1000 katselukertaa ja vaikka aika paljon tykkäyksiäkin, niin tuolla meillä on tosiaan tramppo, niin mä voin ihan nyt mennä hyppiä. Muistakaa tykätä tästä Georgesta ja muista videoista, koska seuraavat videot tulee olla parempia. Ja laittakaa tykkäys ja tilaakkaa kanava ja näin. Moi!